Tervetuloa tänne mun Neule-podcastin pariin. Minä olen Heidi ja Instassa löytyy -Heidi. Täällä miettellään neuleista ja välillä muistakin kässäasioista, mutta pääasiassa neulomisesta, neuleista ja neulomiseen liittyvistä ilmiöistä. Tällä viikolla valmistuneita ja keskeneräisiä töitä ensimmäistä kertaa loman jälkeen. Musta tuntuu jotenkin, että mulla ei ole ihan hirveästi näytettävää, mutta ehkä sitä keskustelua ja jotenkin ehkä niitä valmistuneita töitäkin vaan ilmestyy sitten jostain, kun alkuun päästään. Tuttuun tapaan nappaa kahvia tai jotain muuta juotavaa. Mulla on täällä kofeiiniton kahvi kauramaidolla. Se on parasta. Ja en tiedä, ehkä me lähdetään hommiin. Ota hei joku ihana neuletyö myös mukaan. Joo. Niin, aloitellaanpa sitten. Miten musta tuntuu, että heti kun mä alan puhua, niin mulla häviää ääni. Mistäs mä aloittaisin? Aloitetaan vaikka sukista. Katsokaa, miten hienot he on. Eli nää on Laurel Knitsin seerisukat. Minusta nää on ihanat. Mielestäni en ole näitä näyttänyt. Molempia ainakaan. Se voi olla, että mä näytin silleen, että toinen oli valmis tai osittain valmis, mutta nyt ne on molemmat valmiit ja blokattu. Tämä on tosi kiva ohje. Tosin nyt tarkemmalla lukemisella muutaman kirjoitusvirheen sieltä ehkä bongasin, mutta se ei haitannut. Niin, musta nämä on kauniit ja kesäiset ja tää. Jotenkin tietenkin, kun tuntuu välillä työläältä neuloa esimerkiksi tämä jalkaosa, ainakin mulla tuntuu, kun se tuntuu niin tylsältä, kun usein se on vaan niinku sitä sileetä tai jotain vastaavaa, niin tämä meni hirveän nopeasti, kun teki tämän kuvio kerran. Mä opin tosi nopsaan muistaa sen ulkoa, eli se oli siitäkin kiva, niin ei tarvinnut tuijotella kaaviota. Ja niin, tähän kätsysti saisi varmaan just niin kuin jämälankoja silleen, että tekisi vaikka eri värillä jokaisen. Se taisi ollakin hänellä siinä ohjeessa, mutta mä käytin, mulla oli tätä aika paljon, kokonainen 100 gramman sukkavyyhti, ja tää on tosiaan fingerin vahvusta lankaa tai fingerin vahvuiselle langalle tehty ohje. Mut niin, mä halusin tätä käyttää ja sitä meni tähän niin kun, suht paljon, mutta siitä sai silti kokonaiset yhdet sukat vielä, eli periaatteessa ei sitten paljon kuitenkaan. Eli jämälangoille tosi hyvä ohje. Mä kertaan vielä mitä nämä oli. Mulla on siis jokainen lanka eri lankaa. Tää valkoinen pohjaväri on opaalin. Mikäköhän se nyt on? Se fingerin vahvuinen peruslanka, eli onko se sitten 4-ply? En tiedä. No, kuitenkin. Opalin fingerin sukkalankaa. Tää on Mokkujarnin adventtikalenterista. Ja tää on Arvettan. Eiku Filkolanan. Tää on Filkolana Arvettaa tämä. Ja se on tommonen himpeän liila. Näistä tulee, mä jo itse asiassa sanoinkin tolle Lauralle, että näistä tulee mun tämmöset vähän paremmat sukat. Eli kun mä käytän aika paljon villasukkia talvella kengissä, joskus myös keväällä ja syksyllä ja kesälläkin, mutta nää ei tuu siihen käyttöön. Näistä tulee juhlavillasukat tai semmoset siistimmät sisäsukat. Ja
yritän pitää ne kauniina, koska ne on ihanat. Mun tekisi toisaalta mieli vaan ripustaa ne tähän silleen, että katsokaa, tein tällaiset, eikä koskaan käyttää niitä, kun ne on niin hienot. Mutta kyllä mä aion käyttää, koska sukat on tehty käytettäviksi. Ja ainoa miinus on se, että langanpätkiä tulee sitten paljon. Ja minähän en tunnetusti päättelystä hirveästi pidä. Mutta näiden eteen se oli ihan ok. Mä tein itse asiassa tätä kuviota mukaillen. Tein raskaana olevalle ystävälle sukat ja sitten vauvalle. Niin kun, no se oli vähän tämän tyylinen kuvio, mutta sitten siitä jäi kuitenkin puolet pois. Eli en mä tiedä, voiko sanoa, että se on sama. Mutta tein heille matchaavat sukat myös. Ne näkyvi tuossa. Ja niin. Ne meni silloin vähän prioriteetiksi näiden ohi, niin sain nämä vähän myöhemmin valmiiksi, mutta kiva, että ne on nyt valmiina. Ja aion ehdottomasti tehdä kyllä lisää. Mua jotenkin kiehtoo näissä tää vaalea pohjaväri, mutta toisaalta se valkoinen ei ehkä just kantapäissä ole kauhean käytännöllinen. Eli se voi olla, että teen jollain muilla väriyhdistelmillä jatkossa. Mulla itse asiassa on tässä tää mun sukkalankakori, missä sitten on monenlaisia, aika paljon fingeringejä, niin voisin esim. Täältä näyttää muutaman yhdistelmän. Mm-hmm. Hän on täydellisen värinen, mutta mitäs hänen kanssa olisi? Aika kiva. Ja sitten vielä olisi ehkä joku vaalea. Näistä esim. Ups, näköjään. Esim. Joku tällainen voisi olla aika kiva. Toki siihen sit voisi laittaa vielä jonkun, ei tuo. No vaikka ihan jonkun tällaisen valkoisenkin niiden kanssa. No ei se kyllä vähän liikaa hyppää sieltä esiin. Mutta tosiaan joku kolmannen neutraalin ehkä laittaisi, jos haluaisi tehdä silleen, että jokainen raita on eri väriä. Jotain sen tyylistä. Mutta katsotaan sitten, kun olen taas jämälanka sukka tuulella. Mutta jos olet kiinnostaisi kyllä tehdä ihan vaan sellaisia raitasukkia, koska mä opin, no näette myöhemmin ton mun Seaborn Teen. Niin siinä opin sen, että miten tehdään noita tavallaan saumattomia raitoja, eli jogless stripes, mikä se on suomeksi, jogless. No tavallaan, että siinä ei tuu sellaista, niin kuin, että ne kerrokset menee näin. Kun me neulotaan normaalisti pyöränä, niin sehän ei ole oikeastaan silleen, että kerrokset päättyy ja alkaa seuraava, vaan se on semmoinen spiraali, niin tuolla tekniikalla tavallaan saa ne raidat pysymään silleen yhtenäisinä, niin sillä tulisi varmaan myös söpöjä ja kivoja sukkia. Mutta katsotaan sitä sitten. Kahvihörpyn aika. Ollaanhan me jo 10 minuuttia melkein sisällä videossa, niin se tarkoittaa, että lisää kahvia. Nyt tiedän, voidaanko tätä laskea valmistuneeksi, koska tässä olisi vielä vähän päättelyä tehtävänä, niin kuin kaikissa muissakin. Mutta sen jälkeen tämä on valmis. Eli muistatte, kun lapseni halusi teepaidan ja siinä piti olla mitäköhän kaikkea, röyhelöitä, kukkia, sydämiä, perhosia ja oliko se lammas vai jänis, mä en enää muista, mutta siitä tuli nyt pupu. Ja röyhelöistä piti luopua, kun lanka loppui kesken, mutta tää oli hänelle ok, kunhan äiti teet sitten paidan, jossa on röyhelöitä. Eli tiedän sitten, mitä neulon ensi kesäksi. Eli kesäpaita lapselle. Tää on tämmönen aika leveä ja lyhyt malli. Tuli vähän iso pääntiekin, mutta sellaista se on, kun joskus päästään tekemään. Hihat mä neuloin varmaan 5 kertaa. Jotta sain sitten riittävästi pituutta tänne. Eli siis
höpsynä neuloin hihat vähän ensin ja sitten vasta helmaa, mut kuitenkin. Lankana on Sanneskarnin liine. Ja tää on mun ystävältä saatua, eli mulla oli sitä vaan tietty määrä ja halusin sen käyttää. Se on tämmönen murretun oranssi ja kuvioita kirjoin siihen seuraavasti. Siellä on perhosia, sitten siellä on erilaisia kukkia ja nää on olevinaan ainakin sydämiä. Lapseni totesi, että äiti, ne eivät näytä sydämiltä, mutta no, yritin ainakin. Sitten siellä on pieni pupunen ja lisää kukkia. Katsotaan kelpaako, jos ei kelpaa, niin en tiedä, ripustan tämän seinälle. Ainut mikä tässä on vielä tekemättä, en edes lomalla saanut tehtyä, koska ärsytti, on tämä. Ja mä tiedän, että periaatteessa kirjannossa ei pitäisi tehdä näin. Mä ne pitäisi päätellä siististi aina yhteen paikkaan, mutta täällä on aika paljon tällaisia langanjuoksuja ja irtonaisia päitä. Niin jos on vinkkejä, että miten tästä saa sievän, niin kertokaa. Mutta se on sellainen. Se. Tämän siitä saa, kun antaa lapselle vapaat kädet. Sitten mulla on vielä yksi valmistunut projekti. Se saattaa olla, että mulla on tässä välissä valmistunut jotain muutakin, mutta mä en vaan muista enää. Mutta katsotaan. Eli se on tämä mun lomavillapaita, eli Louvre sweater. Tätä mä en ollut edes itse asiassa aloittanut viimeksi, kun mä aloitin tän ekalla lomaviikolla ja sain itse asiassa valmiiksi vikalla lomaviikolla. Eli tämä on noin 3 viikossa neulottu villapaita. Ja tää jotenkin meni sitten kaiken muun ohi, koska musta tuntuu, että mä tarvitsin lomalla sellaista, että miten mä voin vaan. Voin vaan neula menemään ilman, että piti hirveästi miettiä. Että tässä neulotaan aika paljon lyhennettyjä kerroksia alussa ja sen jälkeen se olikin sit vaan ihan tämmöstä. Hihatkin oli aika simppelit. Sitten vaan sitä neulotaan ees taas. Siellä on vähän kavennuksia, mutta ei ihan valtavasti. Ja jotenkin oli suht simppeliä. Alkaa vihdoin tulla tutuksi tää putkimainen aloitus, eli tubular cast on. On sitä tuossa Seaborn Teassäkin, mutta tässä se jotenkin, mä tiedän, konkretisoitu mulle vielä helpommin. Ja helmoissa ja hihoissa on sitten putkimainen päättely. Tykkään siitä, miten semmoiselta siistiltä se näyttää. Ja nyt muistutuksen sana. Jos ohjassa lukee, että tehkää ne pohjustavat kerrokset, tehkää ne. Siitä tulee itse asiassa yllättävän iso ero siihen, että miten tämmöinen, ettei se lähde silleen aaltoileen, vaan se on tämmöinen napakka ja siisti. Nimittäin mä tein tänne helmaan ilman niitä pohjustavia, koska se toimii jossain. Ja siis tää on ihan siistin näköinen, mutta sitten jos se tavallaan olisi siinä leveydessä, missä se, kun se luonnostaan menee kasaan, niin sitten se ehkä vähän kupruilee, mutta sen ei ole tarkoituskaan olla tässä nyt semmonen, että se kaventuu, vaan mä muutenkin varmaan blokkaan sitä vähän näin, koska mä haluan, että se on malliltaan suora, eikä semmonen, että pussi ja sitten menee kapeammaksi. Mut niin, tosiaan petit knit ja Louvre sweater. Tää oli kiva, yksinkertainen, tosi jotenkin helppolukuinen ohje ja oli kyllä monia kokoja myös. Mä itse asiassa tein
XS:n kokoisen ja vielä pienemmillä, ei, ohuemmalla langalla. Teinkö vähän jopa itse asiassa pienemmillä puikoilla. Koska siinä on niin paljon sitä varaa, silleen, mikä se nyt on suomeksi, positive ease. Et mä en halunnut kuitenkaan, että se on ihan semmonen niin kuin lepakkohihanen, että sit se ei mahu takin alle. Mutta tässä on silti, kuten näette, niin kyllä tässä tätä varaa on edelleen. Mä en nyt pysty kyllä laittamaan villapaitaa päälle. Meillä on tää edelleen ihan tosi kuuma. Nytkin mulla on hiki ihan vaan tästä puhumisesta. Niin villapaita ei just nyt houkuttele, mutta mä voisin tehdä jossain kohtaa sellaisen, en tiedä, ehkä Instaan, että missä mä näytän näitä päällä. En tiedä, pitäisikö tehdä semmonen näin stylaan villapaidan kolmella eri tavalla. Siis mun tarvitsisi vaan tietää kolme eri tapaa stylata villapaita. En tiedä, katsotaan. Kertokaa, jos se olisi kiinnostava. Ja muutenkin laitan sitten sinne tarkemmat kuvat, kun on sellaiset keliot, että voin pistää villapaidan ilman, että hikoilen niskani märäksi ja kasvoni paluu pois. Nytkin alkaa olla jo niskassa niin kuuma, täytyy kohta laittaa hiukset ylös. Mutta hän on tällainen. Ihanan rento, simppeli, yksinkertainen. Ja tällä tosiaan osallistun tuohon on Puikot viuhuu, musta tuntuu mustalta kaliin, jossa on tarkoituksena neuloa musta tai hyvin hyvin tumma villapaita tai villatakki. Siinä oli muistaakseni deadline vasta joskus lokakuussa. Et se voi olla, että mä neulon toisen. En samanlaista. En siis neulo tätä mallia uudestaan. Varmaan ehkä joskus neulonkin, mutta en nyt. Taisi ihan tosi ihana nimittäin, jos sain semmosen murretun bacon, greigen värissä. Tai jopa murrettu valkoisena semmosena, mikä se on, semmonen hiukan dirty white, mutta ei kuitenkaan harmaa. Mä oon tosi sekava. No, kuitenkin. Mulla on nimittäin yksi ohje, minkä mä haluaisin tehdä, ja se on villatakkiin. Jonka nimeä en juuri nyt muista, mutta mä oon ostanut sen ohjeen jo. Suunnittelija on Vert Knit. Ja hän suunnittelee todella kauniita ohjeita, siis ihan todella kauniita. Hänellä on myös sellainen mekko, mikä mun on vaan pakko joskus tehdä, mutta senkään aika ei ole nyt, koska se vaatii vähän enemmän keskittymistä. Mut tällainen villatakki. Eikö olekin hieno, niin mä luulen, että mustana ja helmien snapeilla se olisi täydellinen arkivaate, mutta vähän semmonen, mikä se on, elevated. Eli kuitenkin se näyttää mun mielestä sille tyylikkäältä ja modernilta, mutta sitten se on kuitenkin myös käytännöllinen ja monipuolinen. Semmonen oikein vaatekaapin kulmakivi, mutta toisaalta mä haluaisin tollasen myös valkoisen. Et en mä tiedä, ehkä mä neulon sen kaksi kertaa, koska nyt olisi oiva tilaisuus tehdä se mustana. Koska vielä näkee, eli on valoa, plus sitten on toi kali. Mut siihen pitäisi kyllä ostaa lankaa. Mulla ei nimittäin oo siihen sopivaa. Mutta ehkä mä syksyn tullen annan itselleni luvan ostaa siihen projektiin kauniit langat ja napit. Siinä siis mitä mun piti sanoa? Ajatuskatkos. Mä jotenkin nyt ihan unohdin totaalisesti kesken lauseen, mitä mä olin sanomassa. Ei se mitään. Mä unohdin. Ehkä se tulee vielä jossain kohtaa. Pahoittelut, tässä on taas joku tietyö, joku auto hässäkkä menossa, mutta täällä ollaan ja sillä mennään, millä mennään. Sitten mulla olisi keskeneräisiä hommeleita. Mulla on yllättävän vähän. Et jos olet seurannut alusta asti, niin mulla on yleensä ollut ihan valtava määrä töitä kesken.
Mutta mä alan nyt saada vähän kiinni siitä, että miksi ihmiset ei tee hirveän montaa työtä samaan aikaan. Koska villapaidan saa tehtyä niin kuin parissa kolmessa viikossa, jos ei ole 500 projektia. Niin ehkä se kannattaa keskittyä vähän pariin työhön, niin ne valmistuu nopeammin. Sitten saa tehtyä enemmän monenlaisia juttuja. Niin se on kiva. Sitten mulla on toi Seaborn Tea. Ja hän jäi nyt vähän ton Louvren jalkoihin tuossa kesälomalla. Eli hän on... Sehän tässä onkin, että se oli ihan ärsyttävän vähän kesken. Kumpis näistä on selkäpuoli? Hän on tällaisessa vaiheessa. Eli mulla on yksi hiha kiinnitetty. Tää on tämmönen hyvin suora malli. Toinen tekemättä. Ja se toisen aloitti ihan just tossa äsken. Olikohan eilen itse asiassa? Vai edellispäivä? Siinä on tämän verran tehty. Eli tämä sitten vielä tästä tämä. Mikä tämä on? Reunus, tämmöinen simpukkamainen. Kaunis reunus. Ja sitten pari raitaa ja sitten se siis kiinnitetään tuolla Three Needle Bind Offilla. Eli neulotaan se kiinni tonne. Sitten on lankojen päättelyt, mikä onkin sitten suo, koska raidat. Mutta niin, tässä näkyy hyvin nämä jogless stripes. Et toki täällä nyt vähän näkyy näitä, kun on just vaihtanut lankaa, mutta ne varmaan blokkaamisella tasoittuu. Et aika kivasti menee niinku, suoraan ne raidat. Tässähän mulla kävi silloin semmonen moka, että mulla on liian ohut lanka ja liian ohut puikot. Eli tää on tää vartalo-osa vähän kapeampi kuin mitä sen pitäisi olla. Mutta toisaalta mä ajattelin, että blokkaamalla mä todennäköisesti saan sen silleen, että se vähän niin kuin kasvaa leveyssuunnassa ja lyhenee pituussuunnassa. Koska esimerkiksi tälle on käynyt just vähän samaa, että tää on leventynyt ja lyhentynyt, mikä ei mua varsinaisesti haittaa. Niin blokkaan tämän todennäköisesti sitten silleen, että se vähän niin kuin leveyssuunnassa kasvaisi, niin siinä olisi vähän enemmän sitä varaa, koska tän nimenomaan kuuluisi olla aika sellainen suora ja boksimainen malli. Bändien mä tein jo 2 kertaa ja purin sen 2 kertaa, koska mä en jotenkin saanut sitä toimimaan kunnolla. Todennäköisesti en keskittynyt tarpeeksi ja sitten siihen tuli liikaa silmukoita ja se jotenkin nousi omituisesti pystyyn. Mutta tein sen sitten, kun olen saanut tämän hihan tehtyä. Tälleen sopivasti, kun syksy kohta saapuu. Monethan sanoo, että elokuu on kesäkuukausi, mutta ainakin loppuelokuu on syksyä. Sanokaa minun sanoneen, koska eihän sanota, että koulut alkaa kesällä. Kouluthan alkaa tässä elokuun puolivälissä, eli syksy tulee. Mä oon myös vähän puolueellinen, koska mä tykkään hirveästi syksystä. Ja syksy on mun lempivuoden aika ja mä oon syntynyt syksyllä, eli syksy it is. Mä odotan sitä, että on viileämpää, on helpompi hengittää. Aina ei tarvii niinku hikoilla itseään hengiltä, kun menee ulos tai jotain muuta. Ja saa pukeutua villapaitoihin, villahuiveihin, villasukkiin. Oispa villahousut, no ei oo, mutta vois olla. Niin villahameet, niin. Odotan syksyä. Ja nyt mä laitan tän tukan pois. No. Ei ehkä paras mahdollinen look, mutta who cares? Tosiaan, ihana malli.
tosi tosi hyvät ohjeet, millä voi silleen kustomoida itselle sopivaksi, jos vain noudattaisi niitä. Minä en ollut ehkä paras siinä. Ja muutenkin, en mä tiedä, hän on ihanan oloinen tyyppi. Tää on ton Herb Garden Knitwearin. En tiedä, jos muistan väärin, mutta saattaa olla Hanna nimeltään. No, kuitenkin. Tosi, tosi kiva, todella hyvin tehty ohje. Siitä varmaan sitten seuraavaksi, että tulee valmiiksi ennen kuin aloittelen seuraavaa isompaa projektia. Tän verran on jäljellä valkoista. Sitä menee tuohon vaan yksi kerran. Toivotaan, että riittää. Sitten olisi kaffehörppyä. Sitten seuraava villasukka. Noin. Hän on Novitan ilmaisohjekuohu sukat. Ja nämä on Sari Nordlundin suunnittelemat. Olemmeko yllättyneitä? Emme. Tämä on itse asiassa toinen kerta, kun mä neulon näitä. Mä aika harvoin neulon ohjeen monta kertaa, koska tylsistyn. Mutta tämä on ollut niin, jotenkin musta on ollut ihanat ne sukat, mutta mä oon vaan tosiaan käyttänyt ne vähän ehkä pilalle tuossa mun kengissä, että niihin on just tullut vähän väriä. En tiedä, jos tiedätte, miten voi estää sen, että nahkakengistä lähtee sisältä väriä, niin kertokaa. Niin niissä on pohjat aika silleen ei kovin kauniit. Mä oon muutenkin jotenkin, mä en tiedä, miten mä oon onnistunut pilaamaan nyt niin paljon villasukkia, että jotenkin ne aina vahingossa livahtaa jonnekin pyykin joukkoon ja sitten ne on huopunut semmoiseksi niinku tämän kokoiseksi. Tai sitten niiden pohjaan tulee väriliitua ja sitten siinä on semmoinen niinku keltainen laikku mun sukan pohjassa, joka ei lähde pois. Toki niitä voi siis edelleen käyttää, mutta koska olen kässä ihminen ja esteetikko, niin mä tykkäisin käyttää kauniita villasukkia. Kyllä ne edelleen lämmittää ja niitä voi hyvillä mielin kengessä käyttää, mutta jotenkin en tiedä, ärsyttääkö teitä, jos teillä on joku sellainen tahra sukassa, joka ei lähde. Pesin just itse asiassa lomalla hirveän kasan noita mun villasukkia, koska mä jotenkin, no tämäkin on varmaan huono tapa, mutta mä säilön niitä ja pesen niitä paljon kerralla, koska tuntuu jotenkin hölmöltä pistää jotkut parit sukat koneeseen. Mulla ei kuitenkaan tule villapyykkiä ihan kauheasti, varsinkaan kesällä. Niin. Säilön niitä ja sitten ne tahrat pinttyy siellä ja sitten ne lähde pois. Eli oma vika todennäköisesti. Pitkän tangentin kautta tämän takia teen näitä uudestaan. Ja musta tuntuu, että tämmönen hempeä vaalean liilan väri on täydellinen tähän kuvioon. Eli tää tehdään silleen, että aloitetaan tästä nirkkoreunasta ja tehdään tää pitsi. Sitten käännetään se niin kuin neulesuunta ja lähdetään neulaan täältä. Ja sitten se onkin ihan tavallinen sukka. Mä en tiedä, mitä tässä oli käynyt, mutta jostain syystä, vaikka mä mielestäni laskin, niin mulla oli enemmän silmukoita kantapäässä kuin mitä tässä päällä. Mutta sitten mä vaan teen sen niin, että mä täältä kaventelen siihen tavallaan samaan silmukkalukemaan. Plus mä itse asiassa kavensin vähän ekstraa, koska mulla on aika kapea jalka ja se on myös kapeampi kuin mun nilkka, niin se istuu paremmin siitä jalkapöydästä. Ja sit varsinkin, että jos sen blokkaa, niin se on varmaan oikein hyvä, kunhan vaan muistaa tehdä toisen sukan samalla tavalla. Mut niin, kuohusukat, Sari Nordlundin suunnittelemat
Novitalle. Ja lankana on tosiaan tämä sama filkolannan arvetta, mitä oli näissäkin. En oikein tiedä, onko toi seuraava nyt semmoinen aktiivinen projekti vai ei. Eli mulla oli mä tein viime kesänä semmoisen teepaidan, niin siinä, kuten näette, niin on aika isot nämä kädentiet. Ja tuli vähän liian leveät hihat silleen, että en oikein käyttänyt sitä, kun ne hihat oli niin suuret. Niin mä ajattelin tehdä tästä topin. Eli mä purin ne hihat. Ja seuraavaksi missiona mulla on tehdä tähän reunaan uudet viimeistelyt. Eli mulla on täällä tällainen, että mä oon niinku poiminut silmukat neulojen oikein ja sit päätellyt nurin. Niin sit tulee tommonen sievä reuna siihen, niin teen varmaan sellaiset tähän hihoihin. Ja sitten jos vielä innostaa, niin teen tänne helmaan semmosen liuhupeplumin. Niin, kun tää on aika lyhyt, niin siinä voisi olla semmonen pieni röyhely, mutta mä sovitan sitä sitten, kun oon tehnyt tämän ja katson, että haluanko sitten enää tehdä sitä. Toki tätä voisi käyttää ihan tällaisenaankin, ei tää oo pahan näköinen tää reuna, vaikka siinä ei oiskaan viimeistelyä. Et en tiedä. Ehkä mä voisin olla vaan laiska ja jättää sen näin, koska ei sekään ole pahan näköinen kuitenkaan. Ja tää on tosiaan neulottu kahdenkertaisesta tynliinestä, eli se on saman paksusta kuin liine. Tää on ihanan pehmeetä, mutta tää myös nukkaantuu, kuten näkyy. Täällä on tällaista nukkaa, varsinkin alueilla, jotka yhtään niinku hinkaa, että se on hyvä silleen pitää mielessä. Plus tää kyllä pitäisi varmaan pestä. Mä käytin tätä viime kesänä jonkun verran. Ja tänäkin kesänä, muistaakseni kerran ainakin, niin pesua kaipaisi hän. Että ehkä se voisi olla itse asiassa seuraava steppi. Mutta katsotaan. Et mä yritän just tälleen, että jos mä en käytä jotain, niin mä puran tai uudelleen käytän osan niistä. Et se onkin ollut itse asiassa yksi asia, mitä mä oon tehnyt tässä, että mä oon niinku purkanut vanhoja neuleita. Muun muassa yksi villatakki. Tässä ei ole sitä koko villatakkia. Mä olin aloittanut sen purkamista jo aiemmin, mutta se oli yllättävän työlästä, kun siinä on tällaista alpakkasilkkiä. Mutta tällaisesta veikkaisin, että voisi tulla tytölle kiva villatakki. Niin, käyttöön pääsee kyllä joka tapauksessa. Ja sitten mä purin yhden sukat ja yhden huivin. Ainakin nyt. Joo. Seuraavaksi mä ajattelin ainakin tosiaan. No mulla on se langat siihen, että twist and shoutiin. Sitä mua kiinnostaisi tehdä. Ja sit tosiaan se villatakki mustana. Ja sitten mä haluaisin tehdä nyt, kun mä oon tehnyt niin monta kertaa jo sen. Ai niin, senkin mä purin. Sen classic ribbed hat person ilmaisohje. Mä oon tehnyt sen monta kertaa. Ja sit on aina tullut väärän kokoinen. Mä oon hakannut päätä seinään, että miksi hitossa tästä ei tule oikein kokosta. Niin arvatkaa, kuulkaa. Mä oon koettanut vääntää sitä niinku fingeringistä ja miettinyt, että miksi tästä tulee liian pieni, kun se on tehty DK-vahvuselle langalle se ohje. Et se vissiin hämäs mua vaan niin paljon, että siinä oli niinku ilmoitettu yardeina se mikä tää nyt on, se, että kuinka paljon lankaa tarvitaan, niin mä olin yrittänyt sitä siis nyt neuloa niin kuin puolet on huomella langalla. Mut tämä, mitä mä käytin tohon
Louvreen, eli Cascade 220, kävisi siihen oikein hyvin. Ja mulla jäi sitä vähän reilu, yksi vyyhti. Mulla oli 6 ja siihen meni vähän vajaa 5. Niin näistä tulee nyt sitten Classic Ripped Hat. Koska mä luulen, että semmonen tummana harmaa, ei melkein musta ribbipipo olisi semmonen, mitä mä käyttäisin. Ja vielä todennäköisemmin kuin jo minkään muun väristä. Ja mä varmaan teen niin, että mä otan vielä varman päälle ja teen vähän isomman. Kun mä tiedän, että monet on saanut sille niin kuin ison pipon, mutta mä ehkä otan itse sitten sen vähän niin kuin jostain isommasta päästä sen koon, eli teen sen aikuisten tai ison aikuisten koon ihan sen takia, että mä en halua, että se on semmoinen supertiukka ja sit se täältä tekee semmoisen suikan. Se ei, it's not a vibe. Niin näistä tulee sellainen. Mulla on edelleen kesken. Mä olin unohtanut. Toinen ystäväni saa vauvan ihan näillä näppäimillä. Niin tästä puuttuisi lankojen päättelyt ja sitten ne nyörit tänne, että sen saa vauvelin päähän. Sen mä voisin oikeastaan tehdä seuraavaksi, koska se vauva pitäisi syntyä tyyliin parin viikon sisällä. Eli oikeastaan aletaanpa tuumasta toimeen. Eli nappaa sun neuletyö. Mieluiten vielä joku semmonen, mitä sä oot lykännyt. Ja lähdetään päätteleen kautta jutteleen. Eli let's knit and chat. Istutaan ja neulotaan. Miksi mulla on väärä neula? Eli kertokaa ihmeessä kuulumisia, mitä teille kuuluu. Joko on lomat lomailtu ja mitä te neuloitte lomalla tai mitä sulla on nyt puikolla? Kerro vaikka siitä. Minä olin tosiaan vajaat 3 viikkoa silleen. No, viikon silleen osittain lomalla ja sitten viikon silleen, että lapsi oli kotona, niin silleen oltiin ihan täysin lomalla. Ja sitten sen jälkeen mä olin viikon silleen, että lapsi meni jo päiväkotiin ja päivät oli tavallaan vielä itsellä niin kuin lomaa. Eli siis olin yhteensä noin 3 viikkoa lomalla. Ja se ei ollut kyllä ihan kauhean palauttava loma. Että tuntuu melkein enemmän lepäämiseltä olla töissä, mutta kiva olla taas töissä, mutta toisaalta jotenkin olisi, en mä tiedä, kaivannut enemmän palautumista. Mutta toki se ehkä kertoo siitä, että olisi pitänyt jo arjessa ehkä palautua vähän enemmän. Mutta siis muuten kuuluu hyvää. Ja no, terveysasiat on aina vähän sellaisia, että ne aaltoilee paljon ja kuumat kelit eivät ole ystävieni. Eli senkään osalta ei ollut mitenkään maailman helpointa, mutta eteenpäin, sanoi mummo lumessa. Me paljon ollaan reissailtu. Loman aikana käytiin muun muassa Puuhamaassa ja Muumimaailmassa ja molemmissa tai niin kuin lapsen molemmissa mummoloissa. Ja ollaan nähty ystäviä. Unirytmit menivät kätevästi sekaisin. Ja arkeen paluu oli senkin takia vähän haasteellista, mutta toisaalta ihana. Ihana olla arjessa. Mä tykkään arjesta. Mun mielestä arki on elämän parasta aikaa. Eikä tavallaan tarvii mitään sellaista ihmeellistä, vaan arjessa on kiva olla.
syksyllä yritän tehdä varmaan. No niin. Nyt tulevana syksynä mä yritän varmaan keskittyä enemmän siihen, että mä tekisin sellaista selfish knitting, eli tavallaan en neuloisi ihan hirveästi lahjoja. Et varsinkin keväällä ja kesällä mä neuloin tosi paljon kaikkia lahjahommia. Ja vaikka se on kivaa, niin jotenkin, en mä tiedä, neulominen on mulle niin vahvasti semmonen mun juttu, mitä mä teen itselleni, ja se on tavallaan ehkä semmonen itsearvostuksen osoitus, että käytän aikaa ja teen jotain itselleni. Ja sit siinä ei oo mitään aikatauluja, kun tekee itselleen, mutta tavallaan sitten, kun tekee muille, niin siihen tulee yleensä deadlineja. Siihen tulee vähän sitä stressiä, että onkohan tää nyt sille ihmiselle hyvä, tykkääkö se tästä, mahtuuko se sille, onko se sille liian iso, mitäs tää väri. Niin herkästi siitä tulee stressaavampaa. Et mä kyllä ihailen ihmisiä, jotka on hyviä lahjaneuleissa. Mut se ehkä on mun juttu. Eli aion neuloa enemmän vielä itselleni nyt tulevan syksyn aikana. Ja muutenkin sellaisia kiireettömiä projekteja. Mä ehkä haluaisin neuloa toisen half and half wrapin, koska se ensimmäinen, en tiedä muistatteko, mutta se meni ihan hitusen pieleen, että mä jotenkin, en tiedä tulkitsinko väärin sitten taas ohjetta, että mulla sitten tuli niinku suorakaiteen muotoinen ja sitten siitä tuli myös puolet pienempi, koska se ei ollut neliöt, ne sivut, vaan toinen oli pidempi kuin toinen. Eli tein ne lyhennetyt kerrokset väärin. Se ei haittaa, se on ollut oikein hyvä huivi. Mutta mä haluaisin myös semmosen neliön muotoisen. Pitää vähän kaivella noita lankavarastoja. Mä taisinkin viimeksi puhua jo vähän siitä, että en tiedä, miten tolle mun Make Nineille käy, kun jotenkin en mä ole ollut ihan samalla tavalla innostunut niistä ohjeista, mitä mä ajattelin, että mä oisin. Et esimerkiksi mä oon havainnut, että mä en hirveästi tykkää siitä kirjoneuleesta, niin ajatus kirjoneulen lapasista ei ole kauhean houkutteleva. Ja no, mä ostin ton langan, mikä meni tuohon Louvreen, niin mä ostin sen ajatuksella, että mä teen siitä sen Sveapuripulloverin. Mut sit mua ei jotenkin kiinnostunutkaan tehdä sitä, vaan mä halusin tehdä tollasen tosi simppelin. Niin saa nyt nähdä. Mut toisaalta, eiks niiden tarkoitus ookin palvella enemmänkin itseä, eikä tavallaan sitä, että saa nyt jonkun täydellisen bingon sinne someen. Eli sen ei periaatteessa pitäisi haitata mitään, eiks vaan? Syksyllä on taas, ei nyt ehkä ihan vielä, mutta pikkuhiljaa tässä alkaa sitten taas isommin työtohinat. Tällä viikolla on tosiaan palaillut töihin silleen suht rauhakseen, mutta syksyllä taas vauhti vähän kiihtyy. Eli on paljon hommia, mutta se ei haittaa, koska ne on kivoja hommia. Et toki sitten palautumisesta tulee huolehtia. Ja joskus se tarkoittaa sitä, että ihan supersäännöllisesti ei aina näitä jaksoja tulee. Mutta yritän, koska tämä on tosi kivaa. Ja jotenkin ihana saada palautetta sieltä neuleyhteisöltä ja jotenkin jutella. Ja löytää uusia ohjeita ja saada uutta inspiraatiota, niin se on aina kivaa. Katsokaa nyt, tässä mä päättelin ne langat. Tähän voisi ehkä tehdä jonkun söpön tupsukankin. Mulla on semmonen tupsukehikko, niin sillä voisi tehdä. Ja sitten teen noin aikordit tähän sitomisnauhoiksi ja käyn
tipauttamassa postilaatikkoon, niin sitten on sekin valmiina. Hyvä. Kertokaa toki ajatuksia, toiveita, ideoita. Kertokaa, mitä teillä on puikoilla tai mistä te haaveilette. Ja että onko elokuu vielä kesää. Palataan taas seuraavan jakson parissa. Mä tuun kertomaan heti, kun on jotain uutta. Ja sillä välin toivottavasti olen vähän aktiivisempi tuolla Instan puolella. Ja mun on tosiaan ajatuksia ja ideoita paljon, mutta aikaa toteuttaa niitä on ehkä vähän vähemmän. Mutta näihin tunnelmiin. Ihana olla taas täällä ja toivottavasti me nähdään pian uudelleen. Hipu!